Hoi, taas täällä näin. Tällä kertaa on testassa tällainen kunnon, yksi maailman mahtavimmista juomista, muumilimsa. Tällä kertaa enemmän pikkumynkkuva ollaan siihen saatu. Oikein hyvä. Kaloreita näemmä vain 100. Kylläpä sattuleif hyvin. Ja tosiaan, tietämättä mille, niin muumilimsahan on metsämansikka virvoitusjuoma siis. Jos ette siis tiennyt. Ja tosiaan, tällainen. No tällainen se on hyvä. Sattu hyvin kylmähyllystä mukaan povariin. Sama asiahan se on. Kelan rahoilla ne kuitenkin on ostettu. Mutta pistetään testin, katsotaan saanko yhdellä kädellä pullo pyörii, puristetaanpas näillä hyvin reenatulla reisillä. Sehän lähti taas. Oho, Reijo, kiitti. Tää sopii oikein hyvin. Vaahtoa tässä on oudosti aina aika paljon avatessa, mutta sehän ei makuun vaikuta. Maistetaanpas nyt sitten. Siis tästä juomasta täytyy sanoa, että tää on ihan ku... Tätä voisi sanoa varmaan Jeesuksen kuseks. On tää niin hyvää. Jos tällainen ilmaus sallitaan. Otetaan vielä, on niin hyvää, ettei pysty lopettamaan. Oh. Kyllä on mahtavaa. Mutta nyt kun pitäisi tulla siihen arviointikohtaan, niin... Minä sanon, että tammat ei tällä kertaa riitä. Eikä riitä kyllä oritkaan. Tää on sellainen... Muumilimsaa voi kuvailla vaan... Sellaisella kunnon rosinantella, että... Kunnon kilpahevonen. Kunnon kilpahevon. Tää on vaan niin mahtavaa. Ja siitä puheen ollen tein muuten erittäin hyvät hevoskaupat tossa. Saa hyvin halvalla 2 hevosta. Toisella on kyllä lonkka poikki ja toisella on tekolonkka, mutta... Kyllä tää tästä. Ei se idiootti tiedä, että se sai paljon huonommat kaupan päälle. Mä annoin sille yhden kuolleen, mutta se ei älynyt kattoo sinne vitun säkkiin. Vittu säkki koko jätkä siis. Oho. Anteeksi tosiaan kun naurasin, koska nenää rupes kutittaa niin paljon. Leipä! Älä kutita mua sillä höyhenellä! No ei nyt oo hauskaa, mä oon yrittänyt tekemästä tässä serious business, hei, serious business! Joo hei! Leif yrittää tuossa pilata mun videoni tuolla höyhenellä. Mutta joo, kuten sanoin, rosinante ainetta. Ei mitään miinuksia. Aivan vitun sama oisko tässä desilitrassa 10 000 kaloria, join silti. Mutta joo, siinä tämänpäiväinen arvostelu. Goodbye, hoi hoi!